Esittelemme teille uuden sukupolven First Defense -kaasusumuttimet. Kerromme niiden ominaisuuksista ja näytämme sumutteiden toiminnan ja vaikutukset vapaaehtoisiin kohdehenkilöihin sumuttaessa. Valitsemalla oikeanlainen kaasusumutin käyttötarpeen ja ympäristön mukaan voidaan olla varmoja toimivuudesta ja minimoida ympäristölle ja liiketoiminnalle aiheutuvat haitat. Kaikki First Defense -kaasusumuttimet ovat teholtaan suurinta sallittua pitoisuutta ja ehdottoman turvallisia. Muista, että kaikkien valmistajien kaasusumuttimia on ravistettava kunnolla vähintään kerran jokaisen työvuoron alussa, jotta tehoaineet sekoittuisivat. Jokaista First Defense-mallia voidaan käyttää ilman, että huonetta tarvitsee käytön jälkeen tyhjentää muista asiakkaista taikka henkilökunnasta. Sumutettu henkilö tarvitsee ensiavuksi puhdasta vettä ja huolellisen kasvojen huuhtelemisen jälkeen vaikutus lievenee kasvojen kuumotukseen ja lievään silmien kirvelyyn noin 20 minuutissa. Valikoimaan kuuluvat neste, vaahto ja geeli, jotka esittelemme seuraavaksi teille yksitellen. Kuvassa nestemäisen pistesummun antava sumutin malli, jonka maksimikantama sisätiloissa on 6 metriä. Nestemäinen sumutin soveltuu hyvin yleiskäyttöön sekä sisällä että ulkona. Sumutettu neste ei tahraa tekstiilejä eikä ole syttymisherkkää. Nesteen leviäminen sumutetun henkilön lähiympäristöön on vähäistä. Käyttökohteita ovat vartijoiden ja järjestyksenvalvojien työtehtävät sisällä ja ulkona sekä kaikki muutkin kohteet, joissa tarvitaan monipuolista ja toimintavarmaa sumutinta. Seuraavaksi näytämme, miten tuote vaikuttaa vapaaehtoiseen kohdehenkilöön. Miltä tuntuu? Vähän suussa pistelee. Pystytkö avaa silmiä? Kirjoilla sinä vielä. Pystyisikö toimimaan? Kuvassa vaahtomaisen, hieman laajemman pistesumun antava sumutinmalli, jonka maksimikantama sisätiloissa on 4 metriä. Vaahtomainen sumutin soveltuu parhaiten käyttöön sisätiloissa ja ajoneuvoissa. Sumutettu vaahto ei tahraa tekstiilejä eikä ole syttymisherkkää. Vaahdon etuna on uhkaavan henkilön näkökyvyn estyminen heti sumutinta käytettäessä, joten se soveltuu erityisen hyvin työtehtäviin, joissa etäisyys asiakkaisiin on usein lyhyt. Vaahdon leviäminen sumutetun henkilön lähiympäristöön on erittäin vähäistä. Ideaalisia käyttökohteita ovat taksit, virastot, sairaalat, myymälät, matkustajalaivat ja muut vastaavat kohteet. Seuraavaksi näytämme, miten tuote vaikuttaa vapaaehtoiseen kohdehenkilöön. Miltä tuntuu? Pahalta. Pystytkö pitää silmiä auki? Pystyisikö toimimaan? Kuvassa alan uusinta teknologiaa edustava, geelimäisen pistesumun antava sumutin malli, jonka maksimikantama sisätiloissa on 6 metriä. Geelimäinen sumutin soveltuu erinomaisesti yleiskäyttöön sisällä ja ulkona. Siinä yhdistyvät nesteen ja vaahdon parhaat puolet, pitkä kantama ja ehdottoman nopea näkökyvyn peitto. Lisäksi geeli on hieman raskaampaa, joten se on vähiten tuulen vaikutukselle altista. Sumutettu geeli ei tahraa tekstiilejä eikä ole syttymisherkkää. Geeli soveltuu monipuolisiin työtehtäviin sisätiloissa ja ulkona. Geelin leviäminen sumutetun henkilön lähiympäristöön on hyvin vähäistä. Ideaalisia käyttökohteita ovat vartijoiden ja järjestyksenvalvojien työtehtävät, virastot, myymälät, ulkoilmatapahtumat, terassit ja muut vastaavat kohteet. Seuraavaksi näytämme, miten tuote vaikuttaa vapaaehtoiseen kohdehenkilöön. Miltä tuntuu? Ei ainakaan hyvältä. Pystytkö pitää silmiä auki? Ei. Pystyisitkö toimimaan? Ei. Kuvassa näette, miten tehoaineita on näkemänne 3 sumutuksen jälkeen levinnyt ympäristöön. Tehoainepisarat ovat ilmaa raskaampia, joten ne eivät jää leijumaan lähiympäristöön, kuten perinteisiä sumuttimia käytettäessä. Tilat ovat normaalissa käytössään välittömästi. Kuten huomaatte, nämä uuden sukupolven kaasusumuttimet ovat tehokkaita ja toimivia. Tehoaineena käytetty väkevöity Capsicum-uute on chilipippureista valmistettu luonnontuote, joka näillä pitoisuuksilla aiheuttaa tahdosta riippumattoman silmän sulkeman luomireaktion ja